Esitellään venemessujen kalastuspuoli. Yritetään saada 12-kiloinen hauki väärällä puolella. Testataan tällaista kalastussimulaattoria. Tulee muuten se kova nykäisy. Mutta tää simulaattorikala kestää. Kyllä se aika raskasta oli, mutta en ole ihan tottunut kelaa tällä puolella. 10/10. Tällainen olisi kyllä ihan kiva kotona. Noniin. 80. Täällä on kyllä ihan sikana kaikenlaisia erilaisia kalastustarvikkeita. Ja näillä tulee kaloja. Voisi ostaa tällätte, mutta se vähän miten sieltä mahtaa tulla. Täällä on todella paljon erilaisia kalastusveneitä. Näin iso kalastustapahtuma ei ole missään Suomessa. Täällä on käsityönä tehty uistin ihan sikana. Tällä voisi ostaa. Venemessut on auki tämän viikon sunnuntaihin asti. Kannattaa tulla. Tässä täällä on mun ostokset. Asti täällä 20-80 grammaa se hyrräkelan. Oli 100 €, niin oli tällainen nyt hyvä ostaa. Sitten tällätte Shadin koukut ilmatteeksi. Sitten tällätte heittovaapun. Ilmaisen minnoispuunin sain koosti virvelin. Ja sitten vielä lottopeten. Ehkä 120.